Moikka. Moi. Hyvä, kun päästä tulee. Wow, wow. Otetaan selfie. Joo. Selfie! Tää on ihan tylsä ohjelma. Mitä sä edes niinku tehdään? Tässä kokkaa ja taidettomat vaan kokkaa ja ihmeen niinku makaronilaatikkoa. Mitä tehtävä? Kuka koputti? Se oli minä ihan pilalla. Joo. Mä menen käymään vessassa. Se ei kyllä oikeesti ollut leivi. Oikeesti, ootteks te noin nynnyjä? No, joo, jos me luultiin oikeesti, että koputaan. Kuka sumutti valot? Mua pekottaa. Mikä toi on? Niinpä. Toi on mun lelu kyllä, mutta mitä se tekee tuolla? Kuka se on? Pystyykö se edes liikkumaan? No ei oo. Kuka sun on tohon vaan tuua? Hän toi oikeesti poi johonkin ihan huitsin Nevadaan. Me mennään sen jälkeen nukkuun. Pidä se roskii. Heitetään toi tonne. Joo. Mennäänkö nukkuun ja? Joo. Mä laitan valot pois. Mä nukun tässä. Tossa on vaan se. Mä en oo mikään huomioon. Mitä I can't keep my hands to myself. No matter how hard I'm trying to, I want you all to myself. Your metaphorical gin and juice. So come on, give me a taste of what it's like to be next to you. Huomenta. Mä näen oikeesti ihan hirveen pahaa unta. Minkälaista? Mä näin siitä vitsin lehmästä. Mut onneks saa ohi. Mitä ihmettä? Miten se voi olla tossa? Laitetaan verhot, niin tulee enemmän valoa. Hei, niitä on täälläkin. Mitä? Mitä hän tehdään? Mihin ne tosta on hävinnyt? Minä olin täältä. The lives of some men. If those you taught to spill the lies.